tykkäs. Kohta nähdään, mitä tuomaristo tykkäs. Siellä monsteri savuttaa kyllä joku verran, mutta kyllähän tuomaristo tykkäs, nimittäin siellä on kaksi kappalettakin kymppejä. Siellä on yksi kasi ja loput sitten ysejä. Ja kun muistetaan, että pistejohto oli 36, niin eliminoidaan korkeimpana tuosta toinen kymppi ja matalimpana otetaan kasi. Ja sitten kokonaispisteet on 37. Eli uusi johtaja tässä kisassa on XT ja Morgan Kane. Aivan mieletön kilpailu, hyvät ystävät. Tuossa näkyy piste tilanne tällä hetkellä. Eli Scooby-Doolla 36 kakkosena, mutta nyt XT 37. Niin kun me muistetaan, että maksimi oli 40, niin tää oli jo lähellä täydellistä. Me ollaan täällä tuomariston luona. Mitä näytti tää, kun ensimmäistä kertaa saatiin kristallissa yksi monsteri nurin? Oi, se ihan toukka. Mitä veikkaat, pystytkö tosta vielä vetämään paremmaksi? Meillähän on vielä muutama kaveri tulossa. Kyllä mä luulen, että jotain ihan kettiin. Eiköhän se kymppi kirkko. Eli se on mahdollista, että te kaikki näytätte kympin. Mitä silloin pitää tapahtua, että näin käy? Tää on tosi upea. Ei se muuta tarvi. Ja ehkä vähän apuja yleisöltä, niin isossa kalata siinä. Kyllä. Näin se on. Ja niin kuin näkyy tuolla meidän ystävämme, traktorit ja traktorit pääsevät näyttämään osallistaan. Ja saatiin monsteri liikkeellekin tästä. Eli näin monsteri se ottaa yleisön ja ottaa samalla myöskin johtopaikka.37.